pikkasen joutui naimisiin, katos. Saatana. Sehän sanoi mulle, kato, että Jorkka, tää laulu on tehty sinusta, mutta sen ihme katoi. Antti halusi pistää aina poliittisen pöydän puhtaaksi. Tämä oli hieno mies kaikin puolin. Saatana joo. Ja onhan se tietenkin totta, että eihän sitä aina muista, miten sitä naimisiin joutuu. Ei Anttikaan aina muistanut kaikkea, mutta oli sillä silti saatana hyvä muisti. Joo. Surullinen on laulun loppu, arvaatko sen mä ostin sorbukse. Just